Tiedätkö sä sen tunteen, kun tuntuu siltä, että ikävöi jotain ihan mahdotonta? Isä, äiti, katsokaa mitä mä löysin. Ihminen, eikö se ole jännää? Mikä tää paikka on? Kato mua. Mikä mä oon? Todella ärsyttävä ihminen. Ihminen, ei! Tämä on tonttumaa ja mä olen tonttu! Pöh! Mun ei pitäisi olla täällä. Talvi hylkäsi mut. Talvi oli yksin ja surullinen. Mä teen ihan mitä vaan, että pääsen sen luo. Näistä luolista ei pääse ulos. Ei, tosi huono idea! Jouluaattona Reiki lähtee lentokentältä pukin ja lahjojen kanssa. Ole vahva. Se on ainoa vaihtoehto. Mulla ei ole koskaan ollut sunlaista ystävää. Unelmat ovat tärkeitä, vaikka ne toteutuisivatkin vain hetkeksi tai jäisivät pelkiksi unelmiksi.